Jatron ottaa. Siellä Riku Tahko lähtee jälleen hyvin. Jatron Väättä lähtee hyvin. Nyt tullaan rinta. Jatron Väättä tunkee sinne. Ja Tahko ykköseksi. Juuri näin. Siinä ei annettu Tuulosassille, että miten Suomessa vedetään. Hyvä Riku. Hyvä Jatro. Ajat pitäisi sieltä nyt ajaa. Siellä on molemmat kaverit vähän liipasimella tuon sen. Siinä tulee Jansse Totalistaan ja Suomi-poika on pulassa. Rajala, Karttunen. Everything is ready. Ja siitä lähtee. Karttunen lähtee hyvin, Rajala lähtee hyvin, mutta Dora lähtee vielä paremmin. Katsokaa, J.P. Rajala tunkee sinne kakkoseksi Doranin päin ja Karttunen näyttää Vilen hyvin. Raja kyllä pystyy ja Tiidemann tulee todella kyynnikkaasti Vilen vuoden. Nyt ottaa Tiidemann vauhtia. Raja kiusaa Dorania. Rallycross legendaa Doran ja katso, Rajala tunkee sinne sisälle ja näyttää, että kohta tullaan Doran. Vedä se sitikka sivuun, koska Skodalla tullaan. Rajala! Tässä ajetaan terveisiä tiimipomoille. Doran sivu, katsokaa, Rajalalla ihan eri linja. Ottaa tiukkaa siinä kaverin Doran jokerikierrokselle. Rajala tulee sieltä. Rajala tulee ja yrittää sieltä. Nyt katsotaan riittääkö. Näyttää siltä, että Doran vie tämän erän nimissä. Rajala ottaa kakkospaikan ja kyllä se näin on, mutta kakkos. Ottakaa kiinni. Pousti sitä yrittää, mutta pystyykö päätä. Siellä seuraavaksi tiukkaa erä. Kaustila lähtee sitten näyttämään nenää. Tietysti tuota Doranin aikaa vastaan. Tässä voi tapahtua nyt mitä vaan. Tule Heikkinen, tule! Aina! Vauhti tulee, Heikkinen tulee! Heikkinen, oi, katsokaa! Heikkinen! Se sanoo Heikkinen! Ei muuta kuin Ipinen silmään. Ipinen silmään perään. This is so very interesting situation. Vähän lyhyesti vissiin tällä ulkoa. On kesäsarjaa ja on myös noita ratakisoja, muun muassa Alastarosta oli jo muutama viikko takaperin painamassa Alastarosta. Tässä on kaikki mitä voi olla. Ja siellä kova on. Tilanne niin, että nyt on ihan kundi sitten. Onko Crazy Markin takalistoissa ja mitä siellä tapahtuu tuolla takamuutta? Jönsson jäi ainakin onnekin sitten kenttästamiseen tuonne Jokerilenkkiin. Kato, nyt se tunkee! Nyt se Ahokas sinne tunkee! Näin! Tästä puhuttiin! Ahokas se! Nyt se tehdään Markkundia varmaan todella. Ja mutta katsokaa Markkundia, tää on hetki tiukkaa vääntää. Siellä on kaikki nämä kuljettajat on todella huonolla puolella. Markkun tunkee täällä kolmanneksi. Saman tien yrittää tunkea Skoruspista ohi. Markkun hän on myös kyllä ampiainen. Hän oli vetämässä D-tä jo pilttuussa ja nauttimassa päivän nopeimmasta ajasta ja sitten tuli ilmoitus. Marklon kypärä päähän ja takas. Hän on heittänyt itsensä kakkoseksi. Lähtee hakemaan pakkeruudia ja telkkä voida mitään, mutta ei se mitään. Nyt tullaan rinta-rinnan. Sieltä tullaan rinta-rinnan. Sieltä tulee Nitti ja pakkeruus. Sieltä tulee Skorupski tunkee sinne väliin. Ja nyt on Marklund vielä tämän enää pakkeruutan Dasko. Vähän putosi tuolla pisteissä Tomi Koirikivi. Hakee tietysti itselleen mahdollisimman hyvää lähtöpaikkaa sitten semifinaalikierrokselle. Ja Koirikivi vähän sitten. Näin se homma toimii ja mielenkiintoinen, kun saadaan tämän. Jaha, Marcel teki jälleen virheen tuolla takaa, mutta jopa Marcelin kulassa, kun on vähän sadekeli ominaisella Kouvolassa. Täällä saa kyllä katsoa suomalainen heittää. Paikat tuohon sääsinaaliin. Ja sieltä Järvenpää myöskin Jetty Tangenista ohi ja kärkeen. Nyt on hyvä vauhti päällä Järvenpäällä. Tangeen tulee jokerikierrokselle. Nyt pitää vaan malttaa. Potterikin on varmaan luureista huomannut sen, että JJ on itse tilanne. Tulee vetämään Joukulleen ja katsokaa Brotteri. Ei pysy on pino valmis tuolla takamutkassa. Brotteen ja onko Tangeen samassa mutkassa. Musta Kallio tulee sieltä vielä. Hyvät naiset ja herrat. Lähdetään viimeiselle kierrokselle, niin suomalainen kaksi Oun pitää jäädä ainakin taakse, joten tässä voi olla niin, että Antti Karttunen ottaa ensimmäisen pisteen.
Joo, siinä on nyt kaikki mahdollisuudet ja Ylämäkeen on ottanut hirveästi pois. Pysyy kuitenkin hanskassa, oli ihan viittavalle, että Vilny on itsekin tuorattanut ja sitten tulee Tiedemann vetämään tuon jokerilenkin. Ottaisiko Rumskille ei pysty, kun sanotaan, että siinä on helppo tehdä virhejä. Tässä näitä ajotyylejä vähän katsoo, niin tästä tullaan viimeiset mutkat. Nyt hyvät naiset ja herrat, nyt Rajala is the winner of this game. Tässä voi tapahtua vielä ihan mitä vailla, kyllä. Koirikin